Yhteistyössä Biola. Kun siivoat säännöllisesti, lika ei pinty etkä tarvitse vahvoja puhdistusaineita kotisi puhtaana pitämiseksi. Siivoukseen riittää usein pelkkä puhdas vesi sekä tehokkaat välineet. Tänään teemmekin katsauksen toimivaan siivouskomeroon. Siivousvälineille ja aineille kannattaa varata oma erityinen paikkansa, jonne pikkulasten sormet eivät yletä. Niin kuin elämässä usein, myös tässä kohtaa liikavarustelu on turhaa. Valitse määrän sijaan laadukkaita välineitä ja materiaalia, jotka kestävät toistuvia pesuja ja joita voit käyttää pitkään. Siivouskaapista olisi hyvä löytyä ainakin perusaineet, eli käsiastian pesuaine, yleispuhdistusaine sekä emäksinen ja hapan puhdistusaine. Hyvin varusteltuun siivouskomeroon kuuluu pölynimuri, lattiamoppia välineisiin sopiva varsi, lakaisuharja tai lastaja rikkalapio, myös siivouskäsineet, liinat sekä ikkunoiden pesuun tarkoitetut välineet kuuluvat siivouskomeron varusteisiin. Suosin mikrokuituliinoja ja moppeja. Ne ovat pitkäikäisiä, niiden hankausteho on hyvä ja niitä käyttäessä pärjää usein ilman pesuaineitakin. Pese aina siivouksen lopuksi siivousliinat ja laita ne kuivumaan. Kun suihkepullo on tyhjä, tee itse lisää käyttövalmista puhdistusainetta tiivisteestä. Muista noudattaa annosteluohjeita. Yliannostelemalla saatat jopa heikentää pesutulosta ja vaurioittaa puhdistettavaa pintaa. Merkitse selvästi pulloon esimerkiksi maalariteipillä, mitä ainetta pullo sisältää. Kaikki pesuaineet kuormittavat ympäristöä, toiset enemmän, toiset vähemmän. Siivousaineen ympäristövaikutukset riippuvat muun muassa niiden sisältämien tehoaineiden hajoamiskyvystä ja käyttömäärästä. Kannattaa muistaa, että pesuainevalinnoilla on merkitystä myös terveydellesi. Suosi siksi ympäristömerkittyjä tuotteita ja tiivisteitä. Kiinnitä huomiota myös tuotteen kotimaisuuteen, hintaan ja pakkauksen kierrätettävyyteen. Saatavilla on myös monenmoisia ekosiivousaineita, kuten pesupähkinöitä ja ekopalloja. Ekologinen siivoaja kurkistaa myös ruokakaappiin, josta löytyy yllättäen hyvinkin tehokkaita pesuaineita. Isoäidin vinkkeissä on perää. Muun muassa sooda, suola, sokeri ja etikka ovat usein tehokkaita puhdistusaineita. Ruokasoodalla puhdistat muun muassa lavuaarit ja kattilat. Ne kirkastuvat kostutetulla liinalla, jossa on ruokasoodaa. Myös hopeat kiilottuvat ruokasoodalla ja lämpimällä vedellä. Pinttyneet teekupit puhdistuvat, kun hankaat kupin sisäpuolta ruokasoodalla. Kokeile myös uuninpuhdistuksessa ruokasoodasta ja vedestä tehtyä tahnaa. Suolalla saat pois myös tuoreen punaviinitahran. Hiero märkään tahraan runsaasti suolaa. Myös kivennäisvesi tepsii. Myös sokeripalalla saa aikaan ihmeitä. Hankaa kostutetulla sokeripalalla pohjaan palannutta kattilaa ja pinttynyttä valurautaliettä. Usko tai älä, siivoaminen voi olla mukavaa, jopa terapeuttista. Oikeanlaisilla välineillä teet työstäsi ainakin mahdollisimman vaivatonta. Kiitos tänään seurastanne. Lisää Marttojen vinkkiä löydät Livin netistä. Yhteistyössä Biola.